Me iloitsemme siitä, mitä Herra on tehnyt, ja iloitsemme siitä, mitä hän tulee tänä iltana tekemään ja tulevina päivinä siihen asti, kunnes Jeesus Kristus tulee ja hakee seurakuntansa ylös. Ja Jumalan voima, se tulee vain viikko viikolta ja kuukausi kuukaudelta, se tulee lisääntymään. Jos me tässä kaksi uuvutaan, jotka aina olemme matkalla, mehän asumme oikeastaan kolmessa paikassa, joko jossakin hallissa tai lentokoneessa tai lentokentällä, taikka sitten autossa, ne on mun ja Alpon asuinpaikkoja, enimmäkseen. Voi olla, että me ei tässä kovin kauan jakseta tätä vauhtia, mutta Jumala tulee nostamaan sellaisia, jotka taas jaksaa. Mutta Jumala tulee lisäämään voimaansa. Siitä saat olla varma, että Jumala tulee lisäämään voimaansa. Ja sinä päivänä, kun Jeesus tulee, niin hänellä on sellainen seurakunta maan päällä, joka palaa Jumalan tulesta. Seurakunta, jossa on kaikki 9 armolahjaa käy toiminnassa. Ja hei, 9 hengen hedelmää, ne kasvaa vaan niin kuin vihantaruoho vaan tuolla jossakin Floridan rannikoilla, kun Jumalan henki virvoittaa ihmisiä. Mutta me ymmärrämme, että ihmiset on melkein enempi kiinnostuneita näistä ihmeistä kuin näistä hengen hedelmistä. Mutta ne on molemmat tarpeellisia. Hengen hedelmillä osoitetaan, että me rakastamme Jumalaa, että me olemme kristittyjä ja elämme kristillisesti. Mutta kun Jumalan armolahjat, ne 9, kun ne toimii, niin ne toimii ihmisten parhaaksi, ennen kaikkea Jumalan kunniaksi, mutta ne koituu avuksi kärsiville, sairaille, vaivaisille, vaikeuksissa oleville ihmisille. Ne koituu avuksi. Ja sitä aikaa kohden me ollaan menossa, ja lujaa vauhtia. Jos me uskoisimme Raamatun sanan, niin kuin sanotaan salmissa 103, jotka kannamme nimittäin kristityn nimiä, ja olemme kristittyjä. Jos me tottelisimme sitä Raamatun sanaa, kun salmin tekijä sanoo siellä salmissa 35, kun he sairastivat, minä vaivasin itseäni paastolla, ja rukoili ja palasi minun rintaani. Ja minä rukoilin heidän puolestaan, kuin he olisivat olleet minun omia veljiäni. Siitä minä kyllä sain pilkkaa ja häväistystä osakseni, sanoo salmintekijä. Mutta hän ei keskeyttänyt, vaan hän vaivasi itseään ja sieluansa rukouksella ja paastolla, niin kuin ihmiset olisi olleet hänen omia veljiään, vaikka ne oli hänen vainoijansa. Ja Jumala ilmestyi. Tarvitaan sydäntä, lämmintä sydäntä sairaita ihmisiä, kärsiviä ihmisiä kohtaan. Tarvitaan rukousta, joskus kyyneleitä, vaivan näkyä, odottamista, että Jumalan voima pääsee ilmestymään tämän epäuskoisen ja pimeän maailman keskelle, että kärsivät ihmiset saavat avun Jumalalta. Ehkäpä tämä sana oli jollekin täällä istuvalle ja pisti suoraan sinun omaan tuntoosi, että sinä tuo yhtään yötä elämässäsi vielä valvonut sairaan kärsivän ihmisen tähden, ehkä syntisen tähden, menkö taikka huomenna helvettiin se, jos sua koskaan liikuttanut yhtään mitään. Ehkäpä se oli juuri sinulle tuo sana. Mutta tänä iltana voi tapahtua muutos. Minulla on edessäni Raamattu, joka kertoo sellaisen sanan, että Jumala tekee ihmeitä ilman määrää. Ja Jumala tekee merkillisiä ihmeitä, aivan järjelle käsittämättömiä ihmeitä. Minä olen tänä vuonna ollut 3 kertaa Amerikassa ja siellä nähnyt TV:ssä, kun siellä on muutamia asemia, jotka lähettää aamulla 6:00. Illalla kello 23 hengellistä ohjelmaa koko päivän. Floridassakin on Lake Fordista asema numero 45. Aamulla kello 6 alkaa ja kello 23 illalla päättyy. Ja koko ajan vaan tulee hengellistä ohjelmaa. Ja todistuksia vaan siitä, mitä Jumala tekee ympäri Amerikkaa. Jos olisi Suomessakin tällainen televisio, niin mä ostasin huomenna. Joo, ihan varmasti, mutta kun sieltä tulee niin paljon muuta puppua, niin mun aika riitä kattelemaan semmoista asiaa.
kai sieltä hyviäkin jotakin uutisiakin tulee, mutta niissäkin kerrotaan hyvin surullisia asioita. Että lentokone putosi alas ja 58 kuoli ja panttivankia kiusattu jo 4-5 kuukautta. Ja ne on kaikki semmoisia surullisia asioita, että olisi parempi kun ei tietäskään, olisi niin kuin helpompi olla. Mutta no joo, se siitä. Minä kerron merkillisen ihmeen. Se vahvistaa sinun uskoasi tänä iltana, minkä minä nyt kerron. Sen minä kuulin Floridassa tammikuussa, kun minä seurailin niitä ohjelmia sieltä. Siellä oli eräs nuori nainen ollut autokolarissa. Siellähän tapahtuu autokolareita 1000 kertaa enempi kuin meillä siinä maassa. Kun siellä on niin paljon enempi kansaa, enempi autoja. Ja tämä nuori nainen ruhjoutui niin pahasti siinä autokolarissa, että luita katkesi eri puolilta ruumista ja muun muassa toinen jalkakin jäi paljon lyhyemmäksi kuin toinen. Ja sitten hänen kasvonsa, ne menivät kaamian näköiseksi, kun lasinsirut ja ne repivät rikki nämä kasvot. Lääkärit leikkasi hänen kasvonsa monta kertaa, siirsivät ihoa näihin kasvoihin, mutta eihän niitä millään voi saada sellaiseksi, kun ne alkuperäisesti on olleet. Ei hän ollut uskossa. Sitten hän kuuli eräistä kokouksista, missä tapahtuu Jumalan ihmeitä. Minäkin näin televisiossa, kun jätti kainalosauvat ja lähti kävelemään vain siitä yleisön tuhansien edessä. Tämä kuuli näistä tämmöistä ihmeellisistä kokouksista ja hänet vietiin sinne. Ja kun hän kuuntelee, mitä Jumala voi tehdä, 1, 2. Pyhä henki laskeutuu hänen päällensä siellä kokouksessa. Ja hän luovuttaa sydämensä Jeesukselle ilman ehtoja siinä hetkessä. Ja arvaa, mitä tapahtui. Jumalan voima menee niin väkevästi ne ruumiinsa lävitse, että ne rikkoutuneet luut tulee kerralla ehjäksi. Jalka kasvaa normaaliksi. Kasvosta katoaa kaikki leikkausarvet, mitä ikinä oli ollut. Ja tulee niin sametin kaunis iho, että hän meni tämän jälkeen Miss-kilpailuja voitti ja hänestä tuli Miss Amerikka. Joo. Näyttää niin kuin Jumala olisi joskus oikein humorin tajunen. Ja onkin, eihän hän olisi minuakaan luonut, jos ei Jumala humoria ymmärtäisi. Se olisi jättänyt väliin yhden tällaisen Fabiani. Niin. Eihän sen jälkeen ole missään kilpailussa ollut, eikä mannekiineissä ollut. Se oli vain ainut kerta, se kerta. Nyt hän todistaa televisiossa Amerikan koko kansalle. Viikko viikon jälkeen hän kertoo Jumalan ihmeistä, Jumalan pelastusteoista, Jumalan voimasta, mitä Jumala tekee Pyhän Hengen kautta. Ja kukaan ei voi vastaan sanoa, kun on olemassa todisteet, niin kukaan ei voi sanoa, että tämä flikka valehtelee, kun se voidaan näyttää toteen, että se ei valehtele se tyttö. Kuule, Jumala voi tehdä ihmeitä. Minä uskon sellaiseen Jumalaan, joka tekee ihmeitä. Ja sinä päivänä, kun minä lakkaan uskomasta elävää Jumalaa, niin minä paan Raamatun kiinni ja minä sanon, että viekää romukauppa ja myykää markalla, jos joku huolii. Sellalla Raamatulle ei tee mitään, jos kerran ei Jumala tee ihmeitä. Jumala on tehnyt ihmeitä alusta alkaen. Ja hän tekee niitä niin kauan, kun meitä on olemassa täällä maan päällä. Niin Jumala tekee ihmeitä. Pelastusihme, se on valtava ihme, kun Jumala uudesti synnyttää ihmisen. Vanhan miehen, joka on ollut kuin körilys tuolla, missä liikkunut markkinoilla. Ja 1, 2 tulee hengelliseen kokoukseen, uudesti syntyy Jumalan lapseksi. Ja melkein on niin kuin lammas, kun vaan villa kasvaa, niin luulisi lampaaksi. Niin lauhkeeksi. Eikö se ole ihme? On pantu kuritushuoneen, on pantu kakolan karhun koppiin, on käytetty kiinni poliisi kahleilla ja joskus annettu vähän pamppuakin. On koitettu viedä sosiaaliin, eikö sieltä tulisi apua tai jotain muuta? Ei mistään muuta kuin ukkosen kuvaan pahenee. Ja emäntä saa lähteä karkuun välistä, jos vielä on ollut sellainen muisto jäljellä. Mutta kun Jeesus pelastaa, uudesti synnyttää elävään uskoon. Ja Jumalan Pyhän Hengen rakkaus virtaa sydämeen kuin lämmin suloinen käsittämätön virta ja uusi elämä, niin ihminen muuttuu.
uudeksi ihmiseksi. Jos ei tämä ole Jumalan ihme, niin ei Jumalan ihmeitä olekaan. Ja sen tekee Jumala, eikä sitä tee kukaan toinen ihminen. Kyllä maailma on yritetty parantaa. 6000 vuotta yhteen mittaan tätä on yritetty parantaa. Sitä on yritetty parantaa kaikenlaisella kulttuurilla ja kirjallisuudella ja jos minkälaisella oppineisuudella. Ja välillä on yritetty syöttää Ranskasta saatu semmoinen jalo-oppikin, että apinoista on kehitetty ja ajateltu, että se paranee tämä sukupolvi, kun ne saa kaikki uskomaan, että korillat on ollut esi-isiä ja apinat on ollut ja hyppinyt puissa ja tullut alas, ja, mutta ei vaan ole parantunut. Monet muistuttaa paremmin apinaa nyt kuin 1000 vuotta sitten. Niin, ei ole auttanut sekään. Ihmiset alkaa huomaamaan, että taitaa olla aika tyhjää tämä ponnistelu. On yritetty politiikalla. On laitettu puolueita, hyviä puolueita ja heikompia puolueita, suurempia puolueita ja rikkaan puolueita ja köyhän puolueita ja sorretun puolueita ja väkevän puolueita ja kaikenlaisia puolueita ja niin paljon kuin niitä vaan on saatu rekisterissä läpi menemään, että nyt paranee asiat. Ei mitään muuta kuin vaikeammiksi vaan ihmisten mielestä tuntuu asiat joskus tulevan. Ei näytä sekään tepsivän. Mutta ajattele, miten yksinkertaisesti ja helposti asia muuttuu. Syntinen tulee Jeesuksen luokse. Sano, minä olen syntinen mies ja syntinen nainen. Minä haluan pelastua tänä iltana. Ja Jumalan pojan veri puhdistaa sydämme ja oman tunnon. Ja pyhän hengen kautta rakkaus vuotaa ihmisen sydämeen. Tämä ihminen on sillä kertaa muuttunut ihminen. Halleluja. Uusi luomus Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja Jumala haluaa itselleen sellaisia henkilöitä, joiden kanssa hän voi henkilökohtaisesti keskustella. Jumala rakastaa jokaista ihmistä. Mutta Jumala ei pysty puhumaan jokaisen ihmisen kanssa. Siellä ei ole vastakaikua sillä ihmisellä. Vaikka Jumala kuinka yrittäisi puhua, niin ihminen on niin kuin kuuro. Se on kuin muuli. Ei millään, ei ymmärrä. Minulla on Raamatussa kertomus hyvin mielenkiintoinen ja minä aina joskus luen sitä, kun se on minusta aika jännä. Raamatun kertomuksia kaikki on jänni. Jos haluat jännitysromaania lukia, niin lue Raamattua. Ne ei ole tosi romaania, mutta ne on jännittäviä kertomuksia. Ajattelepa silloin alkuvaiheessa. Nimittäin Raamattuhan puhuu kahdesta Aadamista. Vanhasta Aadamista ja uudesta Aadamista. Jokainen meistä tietää, kuka se vanha Aatu on. Ja vanha Aadam, ja monet meistä tietää, kuka on uusi Aadam, Jeesus Kristus. Hankkion Eino kerran kertoi, kun se oli jostakin nyt vähän siellä kotona kyllästynyt ja tullut sanoneeksi, pikkusen vähän on niin kuin kovempaa. Mä oon sanonut monta kertaa vähän kovempaa. Niin silloin oli vielä ne pojat sellaisia pienenlaisia taaperoita, niin se yksi pikkunen Jefta käveli siinä kädet selän takana, maha vähän pystys niin kuin pankkiirilla. Ja lauleskelee laulua, että kun viralta pois on pantu vanha Aatu. Viralta. Mistähän pikkunen kakara oksaskin asian. No niin, se vaan ei aina se vanha Aatu tahda olla niin viralta pois, mutta kyllä sen hiljaa pitäisi kyllä olla joskus. No minäpäs kerron nyt tästä ensimmäisestä Aadamista. Ei sillä aina niin pahat oltavat ole sillä ensimmäisellä Aadamilla ole olleet. Kun sinä avaat Raamattusi, niin sinä huomaat siellä luomiskertomuksen. Ja huomaat, miten ihanalla tavalla Jumala loi kuun, auringon, miljoonat tähtitarhat, loi tämän maapiirin. Loi vihanan ruohon, kasvillisuudet, hedelmäpuut, kukkaset, linnut, eläinkunnan. Ja Raamattu sanoo, että Jumala teki kaiken kauniisti aikanansa.
Voit kuvitella, kuule, miten kaunis paratiisi on täytynyt silloin aikojen aamuna olla. Minä olen kiertänyt tuolla maailmaa 16 valtakunnassa, pitänyt 2,5 vuoden aikana kokouksia ja monessa valtakunnissa ollut useamman kerran, niin olenpahan nähnyt kauniitakin paikkoja siellä niin, että melkein sokiaksi tulee, ne on niin nättiä paikkoja joskus. Mutta ajattele paratiisia silloin, kun mikään ei ollut vielä rikkonut eikä häirinnyt sen suloisuutta ja rauhaa, kuinka kaunis se täytyi olla. Mikä sulainen tuoksu siellä täytyi aamuauringon nousun aikaan olla. Kaikkialla vain suloisuutta, puhtautta, kirkkautta. Ja Jumala loi eläinkunnan sinne. Nekin oli hyvässä sovussa, ei ne tavellut eikä riidellyt. Ne on muuten joskus viisaampia elukat kuin koirat. Meillä on Lasse-niminen koira, ei se mun oo. Mä vastustin sitä, mutta kun mä olin pois kotua, niin tyttö kesäloman rahalla haki sen koira. Ja nyt mä rakastan sitä, ettei tiedä, mitä sille teki sitä. Sais se häviämään siitä, mutta mihinkäs sen paat häviämään. No kun mä tulen matkoilta kotiin, niin se itkee se koira ja hyväilee mua ja itkee sitten. Se on niin hyvä olla, että se rauka itkee. Ja minä silittelen sitä ja mä sanon, että voi, jos kaikki ihmiset olisi niin hyviä kuin sinä oot, niin ei koskaan tulisi maailmaa sotaa. Niin, ei koskaan tulisi riitaa eikä avioeroja eikä mitään tappeluja, jos kaikki olisi niin kultaisia kuin sinä olet ja silittelee sen Lassien pitkää karvaa. Ajattelen, että koirakin on joskus kiltimpi kuin ihminen. Eikö se ole kumma? Ihmiset varastaa ja purree ja tappelee ja valmistaa sotakoneita. Ja koira sen kun itkee, kun isäntä tulee kotiin ja on jo hyvällä päällä. No niin, Jumala loi kauniin maailman. Ja sitten Jumala loi sinne yhden miehen, Aadamin, ensimmäisen Aadamin. Ja eräänä päivänä Jumala antoi valtuuksia tälle Aadamille. Melko paljon. Sanoi, saat hallita kaikkia täällä, mitä täällä on, niin hallitse kaikkia mieles mukaan. Ja siellä oli paljon eläimiä, lintuja ja kaikkia maassa, matelevia ja nelijalkaisia muita. Niin Jumala sanoi yhtenä päivänä Aadamille, että annapas nimi näille kaikille eläimille. Jumala antaa ihmiselle aika paljon valtuuksia. Sai Jumalan luomat eläimet, ihminen sai nimittää. Ja kyllä minä ajattelen sitä päivää sitten, kun Aadam on yksikseen, eihän sillä muita ihmisiä paratiisissa ollut kuin Aadam. Ja sitten alkaa tämä karsinta ja nimitys siellä sitten, ristiäiset. Että siinä ei tarvittu vettä. Sieltä tullaan jöngertää, en tiedä mikähän sieltä ensimmäisenä oli, joko silloin, ei kai, silloin vielä suuruuden hulluus vaivannut. Niin kuin nykyään, jos suuruuden hulluus olisi vaivannut, niin sieltähän olisi ensimmäisenä tullut 5000 kilon elefantti tietysti. Kärsänsä kanssa. No tuli nyt, mikä tuli ensimmäisenä siinä jonossa, kun Aadam seisoo siellä vähän semmoisella korkeammalla paikalla. Ja kun elukka tulee siihen, Aadam hetken katsoo. Sinun nimesi on elefantti. Ja niin se lähtee. Sieltä tulee toinen jellona. Pysähtyy sinne ja vilikasi Aadamia. Mikäs tolle sopis? Leijona. Sieltä tulee Lassie. Pitkänenä. Aadam hymyilee. Sieltä Lassie. Hau. Ja jatkaa matkaa. Sieltä tulee sikapossu. Hissukseen tulee ja kattelee ympärilleen ja tulee kuitenkin, kun se oli nyt tämä homma käynnissä, niin se oli tultava vaan. Se oli vaan Jumalan ihme, niin ne vaan tuli, vaikka niitä oli miljoonia, niin ne tuli vaan. Possu pysähtyy siihen ja Aadam katselee hetken aikaa. Sika. Niin se jatkaa matkaa. Ja sieltä tulee aina vaan uutta porukkaa ja menee menojansa ja lintuja tulee sieltä, kotka tulee sieltä korkeuksista, tulee lentää siihen alas ja pysähtyy hetkeksi ja mahtavasti siinä vähän siivet. Kotka.
ja taas lähtee korkeuksiin. Riipin kukko tulee sieltä. Pyrstö on, kuulkaa, niin kuin jääköön sanomatta, kun tulee sieltä, mutta mahtavasti vaan höyhenet siellä on ja pöyhistelee siinä. Niin kuin oikein ylpiä, joka itsestänsä jotakin luulee. Sinä oot riikin kukko. Ja näin Raamattu sanoo, että Aadam nimitti kaikki eläimet lajinsa mukaan. Mutta sitten tulee kumma sana Raamatussa. Aadamille ei löytynyt apua, joka olisi ollut hänelle sopiva. Ei tullut yhtään ainoata sellaista koko luomakunnassa siihen hänen eteensä, joka olisi ollut yhtä hänen kanssaan, joka olisi ymmärtänyt hänen kielensä ja joka olisi puhunut hänelle. Voihan siinä olla, että kun korilla tuli, jos siellä olisi ollut näitä viime vuosisadan herroja, niin Aadamin tilalla, niin olisi voinut sanoa, että ka, esi-isä. Ja halannut hetken aikaa. Mutta kuule, mä luulen, halaaminen olisi loppunut, kun kuola olisi korillaan suusta lakannut juoksemaan, niin halaaminen olisi loppunut siihen. Aadam ei edes yrittänyt halata korillaa. Se näki heti, että ei, tämä ei ole samaa luuta kuin minä, eikä samaa lihaa kuin minä, ja antoi korillan mennä menojansa. Ei löytynyt sopivaa. Ja Aadamillahan oli sydän. Ja Aadamilla oli lämmin sydän. Ja hän oli yksin ihminen paratiisissa. Hän on siellä halunnut puheella jonkun kanssa. Mutta kenen kanssa hän puheli? Jos hän näki lampaan siellä ja jotakin koitti sille puhua siitä, niin sieltä tuli vuotta bää, bää. Näki kissan siellä. Tule tänne päin. Njau. Mitä tämmöisestä puhelusta on? Susikoira tulisi jo. Ei kenenkään kanssa voi puhella. Ja luomakunta on ympärille, eläimiä on ja lintuja, niitä on tuhansia, ja kenenkään kanssa voi puhella. Ja hänellä oli sydän. Hän olisi halunnut puhella. Ja hän olisi halunnut, että hän olisi saanut vastauksen joltakin. Joku olisi puhunut hänelle, mutta kun semmoista ei ollut. Tiedätkö mitä? On uusi Aadam, Jeesus Kristus. Hän katselee tätä luomakuntaa. Et tiedätkö sinä, mitä Jeesus odottaa? Että hän löytää täältä luotujensa keskeltä ihmisiä, joille hän saa osoittaa sydämensä lämmön ja sydämensä rakkauden. Hän etsii ihmisiä, joille hän voi puhua, jotka voivat tuntia, että Jeesus rakastaa heitä. Hän etsii ihmisiä, jotka sydämen lämmöllä ja rakkaudella puhuisivat Jeesukselle Kristukselle. Ja voisivat sanoa, että Jeesus, minä rakastan sinua. Sinä olet minun ylkäni, sinä olet minun luojani. Sinä olet minun kuninkaani. Minä rakastan sinua, Jeesus. Ja Jeesus haluaisi sanoa syntiselle ihmiselle, minä rakastan sinua. Minä olen kuollut sinun puolestasi. Minä haluan sinun elämäsi kärsimyksissä ja vaikeuksissa tulla sinun rinnallesi. Ja minä haluan auttaa sinua. Mutta kuinka vaikea Jeesuksen on täältä luomakuntansa keskeltä löytää sellaisia ihmisiä. Aivan niin kuin Aadam ei löytänyt paratiisista, niiden tuhansien eläinten joukosta hän ei löytänyt sydäntä, joka olisi ymmärtänyt hänen sydämensä sykettä, koska niissä ei ollut samaa elämää, mikä oli Aadamissa. Ei Jeesus voi kääntymättömän ihmisen kanssa puhella. Se on mahdottomuus. Kääntymätön ihminen on kuollut synteihinsä ja rikoksiinsa ja ylitsekäymisiinsä. Hän etsii ihmisiä.
Kenelle hän saisi osoittaa rakkautensa, lämpönsä, apunsa, läsnäolonsa? Adam on yksin, me emme tiedä, Raamattu ei sano kuinka kauan hän oli siellä. Tuli ilta, tuli aamu. Hän käveleskelee siellä. Ja hänen sydämensä ikävöi ja kaipaa jotakin. Kaipaa kenen kanssa puhella. Kenen kanssa ylistää Jumalaa tästä kaikesta hyvästä ja kaunista. Mutta mistään ei löydy. Linnut ei ymmärrä, eläinkunta ei ymmärrä. Ja Jumala näkee Aadamin sydämen ikävä ja kaipauksen. Eräänä päivänä tapahtuu taas Jumalan ihme. Jumala henkensä kautta lähestyy Aadamia siellä paratiisissa. Hänen henkensä tulee lähemmäksi ja lähemmäksi ja lähemmäksi. Ja lopulta Jumalan henki koskettaa Aadamia siellä vihreällä nurmikolla, missä hän siellä käveleskelee juuri parhaillaan. Ja Jumalan henki tulee niin voimallisen, että Aadam kaatuu hiljaa sinne nurmikolle ja nukkuu uneen. Ja hänen nukkuessaan Jumala otti yhden hänen kylkiluistaan ja valmisti hänelle vaimon, joka on hänelle sopiva. En tiedä, kuinka kauan Adam nukkui siinä Jumalan hengen vaikutuksesta. Se ei ollut luonnollinen uni. Se oli Jumalan hengen vaikuttava uni. Ja kun Adam herää ja avaa silmänsä, niin siinä ei ollutkaan susikoiraa ympärillä eikä jellonan pentuja leikkimässä. Hän näkee siinä nuoren naisen. Jumalan kirkkaus on hänen pukunsa, sillä ei he olleet silloin vielä menettäneet kirkkautta. Jumalan kirkkaus on hänen pukunsa. Pitkät, tummat, kiharaiset hiukset harteille asti. Kaunis kuin marmoriveistos, kaunein olento, mitä Aadam oli koko luomakunnassa nähnyt. Seisoo siinä tai istuu viereisellä mättä. Täälläsi. Aadam katselee, kysyy, kuka sinä olet? Kuka sinä olet? Mistä sinä olet tullut? Sinähän olet luuta minun luustani ja lihaa minun lihastani. Ja Aadam antaa Eevalle nimen ja sanoo, että sinä olet Eeva. Kaiken elävän äiti. Ja ojentaa käteensä ja sanoo, että hyvää huomenta Eeva. Tervetuloa tänne. Ja siinä vähän keskustellaan ja hymyillään. Ja Adam kysyy varmaan, että kuule, osaako se keittää? Ja mulla on pieni maja tuolla ja minä olen yrittänyt siellä yksikseni kokata. Ja eikä siitä tahdo tulla mitään. Lähde katsoa minun majaani. Eeva tulee sinne ja sanoi, enhän minä tietysti koskaan keittänyt ole, kun vastahan minä synnyin. Ja niin mennään sinne ja niin se elämä alkaa paratiisissa näiden kahden onnellisen ihmisen eläessä siellä. Ja heillä oli niin selvät välit elävän Jumalan kanssa, ettei ollut mitään Jumalan ja heidän välillänsä. Emme tiedä, kuinka kauan se jatkui varmuudella. Raamatun tutkijat sanovat, että ehkä 90 vuotta. Ja siellä Aadam näyttelee paratiisin ihanuuksia ja sanoo, että kaikki tämä on meidän, mitä täällä on. Jumala on kaiken lahjoittanut meille. Mutta sitten täällä keskellä on, mennäänpäs katsomaan, siellä on eräs puu. Siellä on hyvä ja pahan tiedon puu. Siitä Jumala on sanonut, että kuule Eeva, siihen älä mene koskemaan. Että jos sinä kosket siihen ja syöt siihen hedelmiä, niin sitten täytyy kuolemalla kuolla. Että kaikki muu on meidän käytössämme. Näin aika jatkui. Ja sitten hän tapahtui lankeemus, mikä tapahtui, jota tänä päivänä ihmiskunta itkemällä itkee. Kuule ystäväni,
Jumala hajonnusi pojalle Jeesukselle Kristukselle morsiusseurakunnan, morsiussielun, puhtaan neitsyen, jonka kanssa hän on kerran taivasten valtakunnassa. Mutta Jumalalle ei riittänyt, että Jeesus olisi vain nukahtanut nurmikolle, vaan Kristuksen piti käydä kuoleman uneen Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ja hänen verihaavojensa kautta, hänen ristin kuolemansa, tuskiensa, kärsimystensä ja piinansa kautta Jumala loi uuden ihmisen Kristuksessa Jeesuksessa hänelle morsiussieluksi. Ja merkillinen asia, siinä silmänräpäyksessä, kun ihminen uudesti syntyy Jumalan lapseksi, niin ensimmäinen, mitä tämä uudesti syntynyt ihminen sanoo, joko seisaltaan tai lattialla tai istuessaan, niin hän sopertelee: Jeesus, Jeesus, Jeesus. Mistähän tämä Jeesus-nime heti oppii? Mistähän heti alkaa Jeesus-nimestä puhumaan? Hän uudesti syntyy Jumalan lapseksi. Hän pelastuu. Hän alkaa osaa puhua Jeesukselle. Ja Jeesus alkaa keskustelemaan hänen kanssansa. Ja syntyy yhteys Jeesuksen ja ihmisen välillä. Ja erottava väliseinä vihollisuus, joka siinä oli aikaisemmin ollut, että ihminen ei voinut puhua Jumalalle, eikä Jumala voinut puhua ihmiselle, koska ihminen ei ollut Jumalan oma. Hän oli kääntänyt selkänsä Jumalalle. Ja Raamattu sanoi, että hän oli mieleltään Jumalan vihollinen. Ei voinut puhua. Mutta nyt, kun tuo erottava väliseinä vihollisuus puretaan, synti on sovitettu. Ja ihminen on saanut yhteyden elävään Jumalaan. Jumala voi puhua ihmislapselle täällä maan päällä kieltä, jota ymmärretään, että Jumala on puhunut minulle. Ajattele, että ihminen, joka kulki Jumalalle vieraana, pois väi Jumalasta, teki syntiä taivasta vastaan, Jumalaa vastaan, lähimmäisiä vastaan, ihmisiä ketä vai vastaan. Niin ajattele yhtäkkiä, hän voi uudesti syntyä Jumalan lapseksi. Ja Jumala alkaa puhumaan hänen sydämelleen. Ja hän saa puhua Jumalalle. Kiittää Jumalaa, ylistää Jumalaa. Palvoa Jeesusta ja sanoa: Jeesus, minä rakastan sinua. Jeesus, minä rakastan sinua. Ja se ei ole vain tyhjää toivetta jotakin taivaan avaruuteen, mutta kokee sydämessään vastarakkauden, että Jeesus Kristus rakastaa minua, että minä olen hänen omansa. Kuule, tänä iltana, jos sinä olet ollut kuuro Jumalan puheille, niin kuin koko eläinkunta oli kuuroja Aadamin puheille, niin kuule, tänä iltana sinä voit uudesti syntyä Jumalan lapseksi ja sinusta tulee Jeesuksen morsiussielu aika ja ikuisuutta varten. Jumalan kiitos. Ja sinä tiedät, kenen puoleen sinä käännyt. Silloin kun sinun elämässäsi on taisteluita ja vaikeuksia, niin sinä tiedät, kenen puoleen sinä käännyt. Koska sinä tunnet hänet, kehen sinä uskot. Paavali sanoo: minä tunnen hänet, kehen minä uskon. Ennen hän oli Kristuksen vihollinen. Ei hän kuulu mitään Jeesuksen ääntä, eikä halunnutkaan kuunnella. Mutta sitten kun hän kohtasi Jeesuksen Damaskon tiellä, ja 3 päivää sen jälkeen pelastui Damaskoksessa, niin sen jälkeen hän voi sanoa: minä tunnen hänet, johon minä uskon. Tunnen hänet, johon minä uskon. Ja voi miten suloista on tietää, että minä tunnen Jeesuksen Kristuksen, että hän on minun vapahtajani ja minun Herrani.
Etkö haluaisi tänä iltana ratkaista nyt suhdettasi Jeesukseen Kristukseen ja herätä kuolleista uuteen elämään hänen kanssaan ja elää uutta elämää? Kyllä tämä meidän maa, kyllä tämä kaipaa niin kipeästi, että Jumala väkevämmin vielä ilmestyy tämän kansan keskelle. Saat uskoa, ystäväni, minua, miten minä sydämestäni suren tätä meidän nuorta nousevaa sukupolvia. Jos Herran tulo viipyy, eikä tule sotaa, joka pyyhkäisee pois määrätyn osan ihmisistä, niin voi järkytyksien järkytys, mikä 10, 15, 20 vuoden kuluttua on. Sitä ei osaa kukaan tänään selostaa vielä sitä asiaa. Niin hurjaa vauhtia ollaan menossa kohti perikatoa. Ja kaikkien suurimpana syynä on, että tälle nuorisolle, joka elää nyt parhaillaan lapsuusiässä vielä toiset, että on säädetty sellainen laki, että kaikista maitokaupoista ja kioskeista ja supermarketeista ja mistä vaan saa ostaa väkevää olutta niin paljon kuin auton perää vaan sopii, tai rekka, vaikka rekka autollisen veisi tuonne järven rantaan. Ja koko pitäjällinen nuorisua sinne sen ympärille hyppimään ja karkeloimaan ja järkeensä menettämään. Niin ei, jos ne nyt ei ihan suorastaan tulipaloja tee, niin ne saa meuhata ihan vapaasti. Ja koita, ystävä rakas, ajatella, mikä seuraus siitä on tälle kansalle ja sukupolvelle. Nuoret tytöt ja pojat. Nämä on poliisimiesten lausuntoja osittain, mitä minä nyt puhun. Nuoret pojat tuolla supertanssipaikoilla, 12-vuotiaat, 13-vuotiaat tytöt, 14-vuotiaat tytöt, 15-vuotiaat tytöt, 16, samanikäiset pojat, on niin umpitunnelissa, että ne ei tiedä edes kunnolla, missä niiden koti on. Ja koita nyt ajatella, mitä se vaikuttaa näiden nuorten ihmisten ensinnä terveyteen. Mitä se vaikuttaa niiden sielumaailmaan. Mitä se vaikuttaa niiden hermostoon. Mitä se vaikuttaa niiden koulunkäyntiin, kehittymiseen, kasvamiseen ja vastuuntuntoon elämästä. Ja eräs päivä tulee, jolloin ne on aikuisia ihmisiä. Jolloin pitäisi alkaa tehdä työtä, mennä avioliittoon, synnyttää lapsia, kasvattaa yhdessä miehensä kanssa lapsia. Miten se voi onnistua? Ensimmäinen riita tulee, niin kori olutta kotia. Seuraava, viiniä, votkaa, väkijuomia, riitaa, toraa, tappelua ja lopulta käräjätupaan. Ja viime vuonnakin 20 000 avioliittoa purkautui kaikki käräjätupien kautta. Ja ajattele, näiden lapset, joita radioilmoituksen mukaan tulee noin 11 000–14 000 vuodessa, näin pienessä maassa, joku onko hyttysen pesä. Niin ajattele näitä lapsia, joiden täytyy tämän riidan, toran, sekamelskan keskellä kasvaa ja kasvaa ja kasvaa ja kasvaa. Niin ajattele niiden sielumaailmaa. Pienten tyttöjen ja poikien, joiden tulisi saada tuntia isän ja äidin rakkautta ja hellyyttä ja hyväilyä. Aamulla, päivällä, illalla, joiden tulisi saada tuntia, että illalla kun menee nukkumaan, että minun ei tarvitse pelätä ja vetää peittoa silmilleni, pelätä,
vaan että saisi tuntia, miten rakastavan äidin käsi laskeutuu otsalle ja siunaa. Kertoisi jotakin kaunista lapselle, joka rauhoittaisi sen päivän temmellyksestä, ja että tämä lapsi voisi rauhassa alkaa levolle nukkumaan, herätäkseen pirtienä seuraavana päivänä. Mutta kun peitto täytyy vetää silmille, kun isä ja äiti riitelee, ja kauhussaan olla siellä, rupeeko ne taas tappelemaan. Ja sitten monessa tapauksessa kuunnella, kun ovi paukahtaa kiinni ja toinen lähtee. Ja pienet lapset jää sinne ihmettelemään, mikä nyt taas tuli, mikä nyt taas tuli, miksi isä lähti, mihin isä meni, missä se näin kauan on, miksi se ei tullut kotia. Toiset äidit sanoo, että se meni vieraan naisen tykö. Toinen äiti sanoo, että se meni juopottelemaan. Toinen äiti sanoo, että se suuttui meihin. Toinen sanoo, että se on jo aikaa luvannut meidät jättää. Viides äiti sanoi, että se on ollut tuomarilla jo monta kertaa. Kuudes äiti sanoi, että meille tulee avioero. Seitsemäs sanoi, että meidän paperit on jo käräjätuvassa. Yksi sanoi, että ensi viikolla me mennään käräjätupaan. Naapurin emäntäkin tulee todistamaan. Riippuen henkilöstä, riippuen lasten koosta. Eikö minkäänlainen järki enää puhu tässä maassa ihmisille, että meillä on vastuu tästä kansasta, jonka keskellä me elämme? Voiko ihmissydämet olla niin kovia ja murtumattomia, että me annamme yhden kokonaisen sukupolven sortua ja kadota? Ja menettää elämä käsistään, mitä varten heidät on luotu elämään onnellisina ihmisinä, terveinä ihmisinä tässä yhteiskunnassa. Mutta ei vaan näytä taju tulevan, näkyy menevän kankaalle yhdeltä ja toiselta vähän väliä. Ja niillä, joilla on valtaa, tuossakin on tuo eduskuntatalo, jossa jonne me olemme palkanneet meidän verorahoilla 200 miestä istumaan sinne, valvomaan meidän etujamme. Että kansalla olisi hyvä olla. Ne vois yhdessä ainoassa viikossa, ne vois tehdä heti säätää lait, joka vaikeuttaisi niin, että alkoholi ei joutuisi nuorten poikien ja tyttöjen käsiin. Emme me voi syyttää näitä nuoria tyttöjä ja poikia yksistään. Eihän hän niillä ole tajua vielä tommosilla vähän toisella kymmenellä olevilla ihmisillä. Eihän niillä itsellä ole vastuuta vielä elämästä. Se on mahdottomuus. Kun kaikki filmit ja kaikki pornolehdet ja kaikki vaan sysää ja sysää ja sysää ja sysää ja sysää. Näiden ajatusmaailma on vaan sellaista, mikä on epätodellista, mikä ei ole oikeeta. Eihän ne voi tajuta. Se on mahdottomuus. Täytyisi jollakin muulla olla vastuu näistä. Eikö totta? Ja se, jolla on valta maassa, jotka saa palkan siitä, että heidät on valvottu valvomaan meidän etujamme, meidän nuorisomme etuja. Niidenhän pitäisi tuntia vastuu tästä asiasta. Ja ajattelin, että mitähän jos me jonakin päivänä tullaan Pohjanmaalta käymään täällä Helsingissä. Me ei pysähdykään silloin Mäntsälään. Meitä tulee vähän isompi sakki, meitä tulee 200 000. Ja piiritetään kerran tuo talo tuossa mäellä. Meillä ei ole tykkäjä eikä konekivääriä yhdelläkään mukana. Minä takaan sen, mutta meillä voi olla Raamattu. Ja meillä voi olla väkeviä rukoilijoita ja rukoilee niin, että tornit huojuu. Jos ei äkkiä ala muuttumaan joissakin asioissa asiat, niin te tuutte pian näkemään sen päivän. Sitten monta junaa tulee perätysten. Aina vaan juna tulee. Missä nämä tulee? Nämä tulee Lapista, nämä tulee Pohjanmaalta, nämä tulee Savosta, nämä tulee Karjalasta. No mitä ne tänne tulee? Ne haluaa, että tulee semmoiset lait, että nuorison ei tarvitse enää juopotella, vaan että me saadaan raitista nuorisoa, jotka on terveitä, lämpimiä, elinvoimaisia, rakastavia ihmisiä, joiden kodit tulee onnistumaan ja menestymään tässä elämässä. Onko sitä miestä lähteä mukaan tähän sotaan? Me olemme miettineet tätä asiaa. Ja eikä me tullaan Mäntsälän ohi niin lujaa, että se ei pysähdykään juna Mäntsälässä. Jos me kerran tullaan, painakaa mieleenne se asia. Mutta totuus on tämä, että meillä ei ole varaa näin pienenä kansana hukata kokonaista sukupolvia ja antaa sen rappeutua.
Koitan ajatella, että 30 000 avioliittoa solmitaan vuodessa ja yli 10 000 purkautuu. 11 000 14 000 arpua tulee. Ja sitten siihen ne arvot vielä lisäksi, joiden isä ja äiti tapaturmaisesti kuolee sairauksiin. Niin koitan nyt käsittää, mihin tämä johtaa aikojen kuluessa. Vannuksia meillä on jo yli 900 000, jotka enää pysty työhön. Alapäästä tulee toinen joukko, joka ei enää pysty työhön. Niin kuka, mikä se keskiporukka siinä on? Eräänä päivänä meidän päätään kaatuu. Sehän on aivan varma asia. Kuka se sitten hoitaa asioita? Ja maan pitäisi olla onnellinen, hyvinvoiva kansa. Että kaikilla olisi hyvä olla tässä maassa, turvallinen. Että voi edes oman kotipihansa nurkilla kävellä rauhallisesti vanhus ja heilutella keppiä. Se eikä tarvitse pelätä, että minkä nurkan takaa joku tulee niskaa. Niin. Eikö se ole kummaksi mennyt maailma? Välistä meille hyökkäsi viholliset tuolta Ruotsista. Viikingit tuli sieltä meren takaa ja ei muuta kuin keihäällä rintaa, johon se ei mennyt kasteelle. Ja miekka kaulan päälle kupittaa. Ja ne isännöi täällä. Toisenaan tuli Engelsmannit tuonne ja ampui, että Oolannin rannat raikuu sieltä. Ja venäläiset, ne on tullut kymmeniä kertoja tuolta rajan yli. Ja aina on jotenkin selvitty, huonosti tai hyvin, mutta jotenkin on aina selvitty, kun maa on ollut meille rakas. Mutta nyt me annamme kansan rappeutua täällä omassa maassa ja meillä on viholliset omilla kartanoilla. Että täytyy aseistettuna kohta alkaa kulkemaan, että uskaltaa kulkea tai suuressa porukassa, ettei menetä henkeänsä. Jopa poliisimestarit saa selkäänsä niin, että ei näe muutamaan päivään kunnolla kuin toisella silmällä. Saati sitten tällainen tavallinen pulliainen. Me tarvitsemme jotakin. Minulla on Raamattu kädessä ja minä tiedän varmasti, mitä me tarvitsemme. Me tarvitsemme herätyksen taivaasta Jumalalta, joka ei ravistele vaan muutamaa miestä ja naista siellä ja täällä, mutta joka ravistelee hallitusportaasta kadun lakasiaan asti jokaista ihmistä, rikasta ja köyhää. Ja jos jotkut pelkää, että jos olutta ei enää nyt myydä sitten, niin että tulee työttömyyttä, että kun ei saada myydä enää olutta tuolla kioskissa, ja sitten panimotehtaiden pankkitilille ei enää tule rahaa. Muuttakoot semmoiset panimotehtaalijat mertentaa. Niin, tai lähtikö kerjuulle. Jos ei leipää ole, niin tulko yksi tehtaalija meille, niin kyllä mä nyt yhden elätän siellä. Niin. Kun vaan viina lakkaa virtaamasta. No varma asia. Raha saa määrätä enempi kuin nuorten ihmisten elämä ja terveys ja tulevaisuus ja heidän kotinsa. Niin raha ja valta ja ihmisäänten kalastelu saa ratkaista ja painaa vaassa enempi kuin ihmislapsi, hänen sielunsa, henkensä ja ruumiinsa. Jumala tahtoo tänä iltana tässä kokouksessa, että tämä joukko uskaltaa astua Jumalan eteen, eli taikka kuoli, niin sanoo Herra, minä antaudun sinulle Jumalan rakas, että minä näkisin eräänä päivänä vielä tässä maassa onnellisen kansan elävän onnellista elämää. Minä usein, kun tulen valmistaudun puhujapaikalle, mullahan ei ole paperia, sitähän ne monet ihmettelee, kun se tällä tavalla puhelee tuo paimenpoika. Eileenkin kävi yksi minua etevämpi mies jututtamassa, että sä oot kumma mies, kun sä puhelet noin vaan. No vaikka minä nyt olenkin puhunut nyt vaan näin, niin kuule minä tarkoitan totta, että Jeesus Kristus tänä iltana muuttaa sinun elämäsi. Ja minä tapaan sanoa Jumalalle, kun minä lähden kokoukseen. Minä sanon, Herra, tulen minä elävänä taikka kuolleena takaisin sieltä puhujapöydän takaa. Mutta Herra, minä haluan
sanoa niille ihmisille totuuden, että Jeesus rakastaa niitä ihmisiä ja haluaa niiden ihmisten parasta. Ja vaikka tämä olisi minun viimeinen saarnani Helsingissä tänä iltana, niin kuule minä sanon, että kuule Jeesus rakastaa sinua. Hän rakastaa sinua sydämen rakkaudella ja antoi sydän verensä vuotaa, tehdäkseen sinusta onnellisen ihmisen tässä ajassa ja tulevaisuudessa. Ja se tapahtuu vain sillä ehdolla, että hän antaa sinun syntisi anteeksi ja luo sinusta uuden luomuksen Kristuksessa, Jeesuksessa. Voi miten onnellisena me Alpon kanssa ensi yönä ajeltaisiin Pohjanmaalle, jos edes yksi ihminen tänä iltana sanoisi, Jeesus, minä olen herännyt, minä olen vastuussa tästä pienestä kansasta, minä haluan pelastua tänä iltana, ota Jeesus minun pieni elämäni ja pelasta minut. Ja kun se tapahtuisi, me kiittäisimme menomatkalla tuolla elävää Jumalaa, että oli ainakin yksi ihminen, joka luovutti elämänsä Jeesukselle. Ja tämä on kuin ketjureaktio, niin kuin atomiräjähdyksessä. Että jos yksi ihminen koko sydämestään pelastuu ja täyttyy pyhällä hengellä, hän kertoo sen toiselle ja tämä toinen seuraavalle. Ja se leviää kuin kulovalkia, sillä sittenkin ihmisten sydämissä on totuuden kaipuu ja puhtauden kaipuu ja onnellisen kodin kaipuu, eikö totta? Täällä istuu monta, jonka koti on hyvin riitainen ja risainen. Tässä huoneessa tänä iltana. Sinun mökissäsi on riidelty niin monta kertaa, että pieni laskukone ei ehtisi laskea sitä. Mutta minä sanon sulle totuuden. Sinä olet ikävöinyt ja sinä olet monta kertaa itkenyt, että voi miksi minun kodissani ei voisi olla suloinen lepo ja rauha. Miksi meillä ei voisi olla rauha? Ja sinä olet ikävöinyt ja kaivannut sitä. Mutta se ei tule mitään muuta tietä kuin että Jeesus Kristus antaa sinun ja sinun kaverisi ja miehesi tai naisen synnit anteeksi ja unohtaa ne pois. Ja sinäkin saat unohtaa ne pois ja uusi elämä alkaa. Siinä on ratkaisu ja se on maailman yksinkertaisin ja selvin ratkaisu luovuttaa sydän Jeesukselle.